I look Fongtong. Fongtong, I don't know. We make a deal. You help me cook, and I help you find Fongtong. Okay. Se voi olla hyvä. Ei valkoinen heteromies tuommoisiin koske. Oletko se valkoinen heteromies? Älä aloita taas! Mikähän se oikein on miehiä? Kukahan tämä Fongtong on? Onko semmoista olemassakaan? Vieläkö täällä on se aasialainen kokki? Ihan töissä. Harjoittelijana. Tässä haisee jokin. Kyllä, ja hyvältä haisee. Ei tää paikka kannata enää Chengiä mitenkään. Good food make happy. Important. Minusta on alkanut tuntumaan, että se ruuat parantaa. Kauaksi hohtaa, ruskaloistossaan kuin satu on. Pohjanjoki. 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 Honjajoki.